Mä olen Emilia Haapanen, tämänhetkinen Jyväskylän nuorisovaltuuston puheenjohtaja. Ja kuten minun aiheeni tässä äsken sanottiin, niin puhun teille siitä, että kuullaanko nuoria, minkä takia on äärimmäisen tärkeää, että nuoria kuullaan ja minkälaiseen toimintaan nuoret ovat valmiita sitoutumaan. Ja mä tiedän, että kello on tällä hetkellä sen verran, että mä olen viimeinen esitys ennen lounasta, mutta toivon mukaan osaan puhua sen verran kiinnostavasti, että teillä on mielessä jotain muutakin kuin, että mitä siellä on ruokana. Eli tästä näette varmasti jokainen, että Suomen laissa on jo itsessään määritetty laki siitä, että nuorta on kuultava häntä koskevissa asioissa. Nuorisolaki määrittää itse nuorisolain alle määräytyvät 0-29-vuotiaat nuoret. Mutta se tavallaan ryhmä, ketä nuorisovaltuustonkin kuuluu, on 13-20-vuotiaat nuoret. Ja suuri osa näistä nuorista, joita nuorisovaltuustonkin kuuluu, on siis nuoria, joilla ei tavallaan ole vielä juridista oikeutta vaikuttaa käytännön asioissa. Ja sitten siihen, että miksi on välttämättömyys ja oikeus kuulla nuoria. Yleensä käytetään sitä termiä, että on velvollisuus kuulla nuoria, mutta mun mielestä se on niin kauhean negatiivinen sana, ja se taas luo sille semmoisia paineita, että voi ei, pitääkö meidän nyt saada joku nuori tänne meidän palaverit, että me tiedetään, mitä ne nuoret ajattelee. Ja sen takia mun mielestä paljon parempi sana on se, että teillä on oikeus kuulla nuoria, oikeus saada tietää se, että mitä nuoret ajattelee teidän ajatuksista ja teidän mahdollisista päätöksistä. Ja kukaan ei voi kiistää sitä, etteikö nuori olisi oman elämänsä asiantuntija. Kukaan aikuinen ihminen ei voi sillä hetkellä asettua täysin sen ikäisten nuorten asemaan. Varmasti, enkä väitä, etteikö näin olisi, että aikuisilta löytyy kokemuspohjaa omasta nuoruudestaan. Mutta, kuten toistan, kukaan ei voi asettua nuoren asemaan kuin nuori itse. Ja täytyy itsekin, kuten tässä muut oman seminaarini ihmiset ottivat kommenttia tähän Anssin aikaisempaan aamuiseen paneeliin, joka oli äärimmäisen hyvä. Niin minun mielestäni, jos jotkut tuovat raikkaita ja tuoreita ideoita ja tavallaan joilla on lupa toimia toisin, niin ovat nuoret. Eikö teillekin tulisi jo sellainen ajatus, että jos palaverin yhtäkkiä kävelisi joku 14-vuotias, että hei hetkinen, että onkohan tämä tullut oikeaan paikkaan, että voidaanko me kuunnella tämän ideoita ja osaako se nyt käyttäytyä tämän palaverikaavan mukaisesti? Ja nuoret on useimmiten niitä, joiden suusta se totuus kuuluu. Ne ei välttämättä osaa esittää sitä asiaa kauniilla virkakielellä tai tietää kaikkia juridisia toimenpiteitä, mitä tähän kuuluu, mutta nuoret ovat ne, jotka uskaltavat usein puhua suoraan. Mitä taas nuori haluaa vastapainoisesti silloin, kun häntä kuullaan? Monille nuorille se kynnys lähteä vaikuttamaan on juuri se, että kun ajatus on se, että ei mua tulla kuulemaan samalla tavalla kuin aikuista, että kyllä ne saattaa kuulla mua, mutta ne katsoo mua alaspäin, kun mua kuullaan. Ja monille se vaikeus on siinä, että nuorille ei puhuta heidän tarvitsemallaan kielellä. Kun esitetään kysymys, niin vastaus on tällaista poliittista jargonia siitä, että kuinka ei riitä resursseja ja kuinka meillä ei ole mahdollisuutta toimia näin. Nuoret vaatii sen, että niille puhutaan heidän omalla kielellään, että nuorille annetaan se mahdollisuus mokailla, vaikka ne ei nyt välttämättä osaa esittää asiasta 20 sivun diaesitystä, jossa on kaikennäköiset lakipykälät huomioitu. Ja mitä nuori tahtoo? Mä tässä viimeisen 2 viikon aikana käytin sosiaalista mediaa hyväksi ja esitin julkisen kysymyksen siitä, että minkälaisia sosiaali- ja terveyspalveluita 0-29-vuotiaat nuoret ja lapset haluaisi. Ja tässä nyt on enimmäkseen, sanotaanko, sellaisten 13-25-vuotiaiden nuorten vastauksia. Ja tässä ei todellakaan ole kaikki. Mä nyt poimin ylös tällaisia, mitkä nousi kaikista useimmin, ja mitkä sitten, siellä nyt tietysti oli sellaista, että
olisi ihan kiva, jos saataisiin tikkareita lääkärikäynnin jälkeen tyylillä. Mutta nämä oli mun mielestä kaikista merkittävämpiä. Kuten huomaatte, niin semmoisena isoimpana asiana niin on nämä mielenterveyspalvelut. Kuten varmaan tekin, teistä monet saattaa olla vanhempia, joilla on mun ikäisiä lapsia. Ja kun mietitte, että mikä niillä on useimpana mielen päällä, niin se on se oma identiteetti, oman identiteetin muodostuminen ja yleisesti se, että kuka minä olen, mitä minä käyn läpi ja mikä minusta tulee. Ja sen takia esimerkiksi just mielenterveyspalveluihin on äärimmäisen tärkeä panostaa. Ja mihin nuori on valmis sitten sitoutumaan? Kun nuoren kanssa lähtee työskentelemään, niin täytyy ymmärtää se, että sehän ei ole nuoren työ. Nuorelle, kun nuori lähtee tämmöiseen pitkäaikaiseen vaikuttamiseen, niin sehän perustuu vapaaehtoisuuteen ja siihen haluun puolustaa omia oikeuksiaan. Mäkin esimerkiksi olen nyt 3. vuotta Jyväskylän nuorisovaltuustossa, ja tämä on mulle, niin kuin voitaisiin vertauskuvallisesti sanoa, harrastustoimintaa. Ja se lähtee ihan siitä palusta, että mä haluan puolustaa omia oikeuksiani ja pitää niistä kiinni. Ja sen takia on tärkeää löytää ne keinot, että miten siitä saadaan motivoivaa sille nuorelle. Nuoret ei saa tästä palkkaa, mutta se ei ole myöskään tavallaan niiden opinto eikä koulutöitä, vaan se on sitä tavallaan ylimääräistä toimintaa, mikä perustuu vaan siihen, että nuori itse jaksaa vaikuttaa. Ja sen takia mun mielestä pitää luoda se mahdollisuus nuorille, kun ne haluaa lähteä siihen vaikutukseen mukaan, että se tapahtuu myös heidän ehdollaan. Kuten tässä edelliset puhujat erinomaisesti sanoi, niin mikään ei ole hienompi tunne nuorelle kuin se, kun se aikuinen ihminen, aikuinen virkaihminen tulee sua vastaan. Eikä sun tarvitse olla aina se, joka tulee selkäkyyryssä vähän nöyristellen, että arvoisa päättäjä, tahtoisitko sinä kuulla, mitä minulla on asiaa. En välttämättä osaa muotoilla asiaa yhtä hienosti kuin sinä sen haluaisit kuulla, mutta kuulisitko sinä minua silti? Ja sen takia tässä tarvitaan semmoista niin kuin vuorovaikutusta ehdottomasti teidän päättäjien ja muiden aikuisten virkamiesten osalta. Ja nuorille myös tärkeää on se, että mitä se toiminta on ja mitä sillä saavutetaan aikaan, niin se on konkreettista. Kuten taas vertaa tähän aikaisempaan puhujaan, eli Anssiin, niin nuorille on hyvin puuduttavaa se, että käydään niissä palavereissa ja vatvotaan samaa asiaa vuosikausia, kun ei, tämä nyt on pitkä prosessi ja tämä vaatii sitten semmoista niin kuin erilaisten resurssien keräämistä ja kokeilua ja selvittämistä ja sitten tästä täytyy tehdä suunnitelma. Että kun nuoret lähtee vaikuttamaan, niin ne toivoo, että saadaan jotakin nopeasti aikaan. Saadaan sellaista näkyvää asiaa, eikä sellaista, että kun sä lähdet tähän vaikuttamaan mukaan ja nyt kun me kuullaan sua, niin sitten tulevaisuudessa sulla on asiat paremmin. Et 10 vuoden päästä sitten, kun sä olet työelämässä, niin tämä vaikuttaa siihen sun tulevaisuuteen. Että nuoret kaipaa sitä, että ne oikeasti pystyy vaikuttamaan sillä hetkellä omaan arkielämäänsä. Tämä ei aina ole mahdollista, sen nyt ymmärtää kuka tahansa. Että kun puhutaan isoista päätöksistä, esimerkiksi se, mitä mulla aikaisemmin oli siellä nuorten toiveissa, että monipuolistettaisiin tämänhetkistä terveystiedon opetusta peruskouluissa siihen, että esimerkiksi seksuaalivähemmistöjä käsiteltäisiin monipuolisemmin, niin tämä saattaa olla niin kuin vaatia esimerkiksi opettajien tietynlaista uudelleenkouluttamista ja uudenlaisten resurssien ja materiaalien löytämistä. Mutta mun mielestä se on semmoinen konkreettinen asia, mihin nuoret haluaa lähteä vaikuttamaan. Ja nuoret saattaa itse olla hyvin kiinnostuneita luomaan jopa sitä oppimateriaalia. Sitten, kuten itsekin myönnän välillä, kun työskentelen muiden nuorten kanssa, niin siihen liittyy haasteita. Sitä ei kukaan voi täysin sivuuttaa. Mutta kuten tuossa äskeisessäkin sanoin, niin se on pitkälti sitä motivaatiota. Kun sä istut nuorena vaan palaverista toiseen ja sitten sovitaan uutta palaveria ja sitten välissä on jonkunnäköinen seminaari ja sitten on semmoinen yhteisökokous, no sen jälkeen palaverataan vielä toisen kaupungin päättäjien kanssa, niin tämä saattaa olla vähän puuduttava prosessi ja sitten siinä vähitellen tippuu niitä nuoria pois. Että sen takia
kun nuoria käytetään voimavarana, niin toivottaisiin, että se on semmoista niin kuin suoraviivaisuutta ja karsitaan semmoinen liiallinen kauneus pois siitä. Että se saa välillä olla sellaista oikeasti, että heitetään vaan ideoita ja tehdään jotakin semmoista tavallaan nuorten näköistä toimintaa. Ja se haaste on myös se, että meilläkin nuorisovaltuustossa, kun meillä on nuoria, jotka on aloittanut nuorisovaltuustossa yläasteella ja sitten jatkavat lukioon, niin huomataan se, että miten yhtäkkiä ajankäyttö on erilaista ja yhtäkkiä ne asiat, mihin nämä kyseiset nuoret haluaa vaikuttaa, niin on täysin erilaisia. Jos esimerkiksi tehtäisiin toimintaa enemmän koulujen oppilaskuntien kanssa, niin nämä, tavallaan sit nämä ihmiset, nämä nuoret kasvaa koko ajan. Jos otetaan vaikka projekti, jonka tarkoitus olisi kestää 5 vuotta, niin tavallaan se, miten valitaan ne nuoret, niin siinä pitää huomioida se, että nämä nuoret käy läpi sellaisia asioita, jotka vaikuttaa niiden intresseihin ja motiiveihin, siihen, miten niillä on aikaa ja jaksamista. Koska kuten sanoin, niin tämä ei ole nuorten työ. Kukaan meistä nuorista, jotka tekee tällaista vaikuttamistyötä, niin tämä on meille täysin vapaaehtoistoimintaa. Me ei saada tästä palkkaa. Että meillä ei ole tavallaan motivaattorina sitä, että mun on, vaikka mua väsyttää, niin mun on jaksettava hoitaa, tai mun on jaksettava mennä sinne palaverin, koska tämä on mun elanto. Se ei kenellekään nuorelle useimmiten ole sitä. Ja kuten sanoin, niin nuoret on täysin kiistatta kokemusasiantuntijoita. Mutta onhan se niin, että nuoret ei välttämättä aina tajua sitä, että mikä niille on parasta, koska nuorilla ei useimmiten ole tutkintoja asiasta, että kuinka syödä oikein ja kuinka nyt tämä maailma pyörii tällä hetkellä taloudellisesti ja johdannollisesti. Mutta kuitenkin, kun päätetään nuorten arkipäiväisistä asioista, niin se kokemusasiantuntijuus on minusta äärimmäisen arvokasta. Ja sitten se isoin haaste on se, että miten luodaan niitä pysyviä kommunikaatiosuhteita. Tässä mun mielestä esimerkiksi Jyväskylän nuorisovaltuusto on yksi äärimmäisen hyvä esimerkki, ja näin, niin kuin nuorisovaltuustot noin yleisesti. Koska tälläkin hetkellä Jyväskylän nuorisovaltuusto toimii kunnanvaltuuston yhtenä osana, ja meillä on lautakuntapaikkoja toimikunnissa. Ei toki kaikissa, mutta 2 niistä. Ja me ollaan jo tässä huomattu semmoinen merkittävä muutos, kuinka meillä ne valtuutetut, jotka käy näissä laitakunnan kokouksissa, niin sanoo, että hei, meitähän oikeasti kuullaan. Ja monesti mulla on kehuttu siitä, että kuinka on tuonut esiin semmoisen asian, mitä muilla valtuutetuilla ei edes ole tullut mieleen. Eli kun esimerkiksi Suomessa toimii 20 nuorisovaltuustoa eri kunnissa ja eri kaupungissa, mutta kuitenkaan kaikissa kunnissa ei vielä valitettavasti toimi, varsinkin pienemmissä kunnissa. Niin sen takia pitäisi löytää tällaisia keinoja, pysyviä ja jatkuvia keinoja, kuinka niiden nuorien kanssa pystytään olemaan yhteydessä. Kuinka löydetään ne innokkaat nuoret, jotka haluaa jakaa sitä asiaansa. Ja kuinka ne nuoret saadaan tavallaan nostettua sellaiseen asemaan, että ne voidaan huomioida, että ne tulee kutsutuksi niihin seminaareihin ja palavereihin ja erilaisiin tapahtumiin puhumaan. Ja tässä yksi mahdollisuus hyödyntämiseen esimerkiksi olisi kaikissa kouluissa toimivat oppilaskunnan hallitukset. Että tavallaan teidän aikuisten ja teidän virkamiesten puolelta otettaisiin enemmän semmoista yhteyttä kouluihinkin ja tultaisiin suoraan sanottuna kuulemaan niitä nuoria. Koska meille nuorille herää aina se kysymys, että uskalletaanko me ottaa sinne ylemmälle taholle yhteyttä, että jaksaako ne oikeasti kuulla meitä ja kiinnostaako niitä, mitä meillä on asiaa. Niin mikään ei tunnu paremmalta kuin se, että tavallaan laskeudutaan sinne meidän tasolle. Ja tässä on uudesta kuntalajista yksi kohta, joka puhuu just tästä nuorisovaltuuston
hyödyntämisestä ja siitä, että minkä takia on tärkeää, että jokaisessa kunnassa olisi se nuorisovaltuusto. Ja se liittyy just tähän, että luodaan niitä pysyviä ja jatkuvia suhteita, jotka mahdollistaa sen kommunikaation nuorien ja päättäjien välillä. Edelleen, vaikka tämä nyt tulisi viralliseksi kuntalaiksi, niin se vaikeus on siinä, että nuorisovaltuuston porukka vaihtuu vuosittain ja päättäjätasolla porukka vaihtuu jatkuvasti. Että se pitäisi jotenkin saada silti semmoiseksi pysyväksi ja jatkuvaksi, vaikka ne ihmiset vaihtuu. Tavallaan tehdä siitä siteestä niin vahva, että se, että ihmiset vaihtuu, niin se ajatus jatkuu, se halu tehdä yhteistyötä elää silti eteenpäin. Joo. Mulla tässä olisi varmaan ollut vielä enemmänkin aikaa. Mä yllättävän nopeasti sain käytyä tämän asiani läpi ja mä tälleen oikein kouluesimerkillä ja oikea oppisen geneerisesti lopetan tämän mun esitykseni tällaiseen pariin mietelauseeseen, mitkä mulla itselläni on ainakin herättänyt paljon ajatuksia ja mun mielestä tiivistää äärimmäisen hyvin sen, että miten hieno oikeus on se, että Suomessakin on sellaisia nuoria, joita kiinnostaa omien oikeuksiensa tavallaan niiden eteen taisteleminen ja niistä huolen pitäminen. Kiitoksia paljon.